Hyvät katsojat, tervetuloa jälleen Dissidentin pariin. Tämän viikkoisessa jaksossa käymme läpi isän murhaa, niin kuin Paavo olet tätä tapahtunutta kutsunut. Ja keskustelemme siitä sinun kohtalokkaasta virheestä, jonka olet tehnyt, se ainoa virhe poliittisen uran aikana, jonka olet myöntänyt. Ja kyseessä on tosiaan se, että olet luopunut keskustan puheenjohtajuudesta silloin 90-luvulla. Vuonna 1990 taisi olla tämä. Kyllä. Sehän oli ratkaisu, johon liittyi laajempi kokonaisuus. Minä olin 80-luvulla jatkuvan julkisen ajojahdin kohteena ja kovien taistelujen keskellä. Olin jonkin verran väsynyt. Halusin antaa enemmän aikaa perheelle. Tästä syystä ryhdyin suunnittelemaan sellaista kolmiosaista ratkaisua, että me hankimme Uudeltamaalta maapaikan, pienen tilan, jossa voimme asua. Toinen ajatus oli siirtyä kansanedustajaehdokkaaksi Uudellemaalle. Johannes Virolainen ja Marjatta Väänänen olivat jäämässä pois eduskunnasta ja tarvittiin nimekkäitä ehdokkaita. Ja kolmas oli sitten tämä puheenjohtajuudesta luopuminen. Se oli ollut raskas tehtävä ja ajattelin, että joku toinen sai sitä kivirekeä nyt vetää. Näinhän se tapahtui ja kaiken piti mennä sen jälkeen hyvin, mutta sitten tulikin ongelmia. Minä olin siinä luulossa, että kun Esko Aho valitaan puheenjohtajaksi, niin meillä on mahdollisuus hyvään yhteistyöhön ja jatkaa sitä poliittista linjaa, jota me olimme yhdessä keskustassa rakentaneet. Mutta kävikin niin, että hän ryhtyi toteuttamaan tätä isän murhaa, eli toimimaan entistä puheenjohtajaa vastaan, liittoutumalla kaikkien niiden kanssa, jotka olivat olleet minun kimpussani, minun toimintaani vaikeuttamassa. Erityisesti hän liittoutui Mauno Koiviston kanssa. Ja tämähän merkitsi sitä, että keskustan linja muuttui täydellisesti. Ja tämä puolestaan johti siihen, että keskusta kärsi menetyksiä kannatuksessaan. Porin puoluekokouksen jälkeen elämä oli aika hankalaa. Kuitenkin eduskuntavaalien osaltahan kaikki meni niin kuin oli ajateltu, eli minä olin kansanedustajaehdokkaana Uudellamaalla ja sain koko maan suurimman äänimäärän, olin niissä vaaleissa äänikuningas koko Suomessa. Ja elämä siellä Suoharjun tilalla oli mukavaa, että vaalityö helpompaa, kun sitä saattoi toteuttaa kotoa käsin. Teillä on ilmeisesti vieläkin tämä tila hallussa ja siellä toisinaan olette tämmöisiä monipaikkaisia vuokon kanssa. Kyllä. Meillä on tällä hetkellä 4 asuntoa. Pahimmillaan oli 5, kun oli Brysselissäkin koti. Eli 4 asuntoa. Yksi niistä on tämä Suoharju. Se on pientila. Olemme siellä 30 vuotta, voi sanoa pääasiallisesti, asuneet. Siellähän on viime aikoina toteutettu vähän metsänhoidollisia uudistuksia. On tehty taimistoharvennusta ja on istutettu 6 metsää suopellolle, joka tähän hyvin soveltui. Mutta katsotaanko tässä välissä nyt yksi pieni videoklippi ja jatketaan sitten keskustelua tästä päivän teemasta isän murhasta. Pettymysten jälkeen poliitikko voi näyttää taktista osaamista tekemällä yllättävän peliliikkeen. Vuonna 1990 Paavo Väyrynen jättäytyi pois keskustan puheenjohtajan paikalta. Tilalle valittiin 36-vuotias vaarattomaksi sanottu Esko Aho. No sikin se oli valtava yllätys, että mä olin Väyrysen kanssa Japanissa tammikuussa 90 ja eihän millään tavalla vihjannut siihen, että hän aikoo lähteä. Mä luulen, että sen perusajatus oli siellä 94 presidentinvaaleissa, että hän mietti,
että puoluejohtajan paikalta ei ole paras sinne pyrkiä, vaan kannattaisi ehkä hakeutua toisenlaiseen rooliin. Voi voi, se oli minun urani ylivoimaisesti pahin virhe. Arvioin väärin Esko Ahoa henkilönä. Siitähän se paljolti johtuu, että tämä virhe tuli tehdyksi. En mä ollut mikään eturivi julkis. Olin aika tuntematon, ajateltiin, että Väyrynähän se siellä valtaa kuitenkin pitää. Hän oli kyllä selkeästi ajatellut niin, että syntyy tämmöinen kekkonen sukselainen asetelma, jossa toinen hoitaa puoluetta ja toinen hoitaa sitten isompia asioita. Mutta niin kävi, että Esko Aho ryhtyi heti toteuttamaan isän murhaa ja muuttamaan sitä poliittista linjaa. Liittoutui minun vastustajieni kanssa ja Mauno Koiviston kanssa erityisesti. Näyttäisi vähän siltä, että ehkä jonkin sortin vastareaktiokin siinä on tullut sitten uudella puheenjohtajalla ja vanhalla puheenjohtajalla, että haluttu tehdä semmoinen reilu irtiotto. Niin, minun oli hyvin vaikea ymmärtää tätä tilannetta, koska minä olin ymmärtänyt, että Esko Aho tukee sitä poliittista linjaa, jota me olimme yhdessä puolueessa rakentaneet. Mutta sitten kävikin niin, että linja muuttui, kun puheenjohtaja vaihtui. Ja Aho tukeutui niihin, jotka olivat puolueessa minua kampittaneet. Ja myöskin hän liittoutui Mauno Koiviston kanssa sekä talouspolitiikassa että Eurooppa-asioissa. Tämä oli minulle suuri yllätys ja pettymys, että tässä valtapolitiikka ymmärtääkseni johti siihen, että Ahon linja muuttui, kun hän puhui siitä, että minä ajattelin jotain Kekkonen sukselainen asetelmaa, niin en minä nyt sellaista ajatellut, mutta olin ajatellut, että minusta tulee nyt presidenttiehdokas ja että Aho minua tukisi siinä, mutta hän ryhtyikin kampittamaan ja hakemaan itselleen kannatusta presidenttiehdokkuutta ajatellen. Minähän kirjoitin vuonna 1993 tällaisen kirjan, On muutoksen aika, kakkonen, jossa käsittelen näitä tapahtumia. Sehän oli minulle kirjallisesti vilkas vuosi, koska minä keväällä kirjoitin kirjat On totuuden aika 1 ja On totuuden aika 2 ja sitten kesällä vielä tämän teoksen. Tässä minä kerron siitä, millaista se toiminta oli. Minua julkisuudessa kampitettiin ja Ahon lähipiiristä julkisuuteen syötettiin EU-politiikkaa ja varsinkin talouspolitiikkaan liittyviä virheellisiä väitteitä. Olli Rehn siellä oli yhtenä aktiivisena toimijana ja Maria-Kaisa Aula oli toinen erityiskansanedustaja siinä lähipiirissä. Tämä oli hyvin, hyvin raskas ja hankala vaihe ja sehän tarkoitti sitä, että keskusta jatkoi päähallituspuolueena sitä vahvan markan politiikkaa, jota me olimme ennen vaaleja vastustaneet. Ja tämä johti siihen, että lama tuli paljon syvemmäksi kuin mitä se olisi ollut, jos markan yliarvostus olisi heti purettu hallitulla tavalla. Ja totta kai myöskin laman seuraukset olisivat olleet lievempiä. Ja sitten tuli tämä EU-jäsenyysasia, jossa Aho hyvin innokkaasti ryhtyi kannattamaan unionin jäsenyyttä. Vaikka meille oli parempi vaihtoehto tarjolla, se vaihtoehto, jonka puolesta omalta osaltani sitten loppuun saakka taistelin. No onko tämä vahvan markan politiikka, oliko tämä nimenomaan se, mistä olet käyttänyt muistaakseni nimitystä yhteinen julkinen itsepetos? Kyllä, se oli näin. Ja silloin olisi tarvittu dissidenttejä, toisin ajattelijoita, muitakin kuin minä. Minähän olin kun hallituksen jäsenenä sillä tavalla hankalassa asemassa, että en minä voinut julkisuudessa esittää poikkeavia käsityksiä. Mutta kun minä puolueen sisäisissä kokouksissa sanoin, että talouspolitiikan linjaa pitää muuttaa, niin julkisuuteen syötettiin väite, että minä olen vaatinut devalvaatiota. Ei tämä ollut totta. Ja tämä teki tämän asian hyvin kiusalliseksi. Se oli tämmöinen yleinen
yhteinen julkinen itsepetos. Ja sitten jälkikäteen nyt ovat hyvin monet myöntäneet, että vahvan markan politiikka oli paha virhe. Ovat myöntäneet, että euroon liittyminen oli paha virhe. Nehän ovat niin kuin toisiinsa liittyviä asioita. Tällä vahvan markan politiikalla niin kuin valmistauduttiin euroon, jolloin ei voida enää valuuttakurssipolitiikkaa käyttää. Ja sitten myöskin tämä euroalueeseen liittyminen, niin sehän on asia, joka oli paha virhe. Ja nykyään sen hyvin monet myöntävät. Kaiken kaikkiaan oli surullista, että tämän Porin puoluekokouksen jälkeen puolueen linja muuttui näissä olennaisissa asioissa. Kyllä, mutta tuo on kyllä hurjan mielenkiintoista, mitä kaikkea välineitä on ollut käytössä. Muun muassa vahvan markan politiikka, että nykyään ei tämmöistä vahvan euron politiikkaa ole mahdollista Suomella itsenäisesti tehdä. Niin, tai itse asiassa meillä on vahvan euron politiikka, mutta me emme kestä sitä. Eli euroalue on niin heterogeeninen, että se mikä on Saksalle vähän liiankin halpa euro, niin se on meille liian kallis. Mutta tämä aihepiiri vaatii myöhemmissä jaksoissa lisää keskustelua. Eiköhän me näin tehdä. Nyt mennään tauolle. Kyllä. Tervetuloa jälleen dissidentin pariin. Tuossa ennen mainostaukoa keskustelimme isänmurhasta ja sinun ja Esko Ahon välisestä suhteesta. Palataan vielä tuonne 90-luvun alkuun ja olit päässyt kansanedustajaksi ja ministeriksi, taisit olla ulkoministerinä. Ja sitten erosit tehtävästä. Ja monissa eri lähteissä on kerrottu syyksi sen, että halusit valmistautua presidentin vaaleihin, niin pitikö tämä paikkansa? Kyllä, se hyvin olennainen syy oli. Minähän olin perinjuurin tyytymätön Ahon hallituksen talouspolitiikkaan. Ja en halunnut kantaa vastuuta siitä presidentinvaaleihin käytäessä. Ja toisaalta sitten asetelma oli sillä tavalla vaikea, että sosiaalidemokraatit olivat jättäytyneet tahallaan oppositioon. Heidän kannatus oli 30%, joka nosti Ahtisaaren kannatusta. Taas keskustan kannatus oli hyvin heikko. Ja se rasitti minun mahdollisuuksiani ja näistä syistä sitten päätin erota ja valmistautua näihin presidentin vaaleihin, joihin sitten tulin ehdokkaaksi ja pärjäsin aika hyvinkin, mutta sattuneista syistä en päässyt toiselle kierrokselle ja Martti Ahtisaari valittiin. Kyllä. Ja tämän jälkeen oli sitten kohtalokkaat hetket, kun EU-jäsenyys oli Suomen kohtalona. Kyllä. Syksyllä ensi Jyväskylän puoluekokouksessa äänestettiin keskustan kannasta. Ja sitten syksyllä oli tuo kansanäänestys, jossa enemmistö asettui jäsenyyden kannalle. Minähän järjestin eduskunnassa jarrutuskeskustelun, että odotetaan Ruotsin kansanäänestyksen tulos. Ja ajatuksena oli se, että jos Ruotsi äänestää ei, niin sitten Suomikin jää ulkopuolelle. Ja silloin meillä olisi ollut mahdollisuus muodostaa Pohjolan yhteisö Euroopan talousalueen puitteisiin. Mehän olimme jo Euroopan talousalueen jäseniä, me olimme jo sisämarkkinoilla. Ja olisimme voineet tämän yhdentymisratkaisun tehdä pohjoismaiselle pohjalle. Se olisi ollut ilman muuta paras ratkaisu. Mutta niin kävi, että ruotsalaisten enemmistö tämän hyväksyi ja sitten Suomi seurasi perässä. Tämähän merkitsi minun kannaltani sitä, että siirtyin sitten Euroopan parlamentin jäseneksi eduskunnan valitsemana ensin. Olin kuitenkin 95 keväällä eduskuntavaaleissa ehdokkaana. Mites ne vaalit meni? No, nehän meni niin kuin saattoi olettaakin. Minähän sanoin Jyväskylän puoluekokouksessa, että jos me viemme Suomen Euroopan unioniin, niin tulee sinipuna hallitus, joka hoitaa sitten sopeutumisen ja keskusta joutuu oppositioon. Juuri näin kävi. Ja siinähän kävi myöskin niin, että kun oli markkinoitu maatalouden kansallisella tukipaketilla tätä jäsenyysratkaisua, muun muassa Johannes Virolainen tästä kovasti puhui, niin tulikin hallitus, joka leikkasi sen paketin lähes olemattomiin. Eli ikävä ratkaisuhan se oli.
No minä jatkoin Euroopan parlamentissa toimintaani ja sitten valmistauduin taas seuraaviin vaaleihin. 96 oli Euroopan parlamentin vaalit, joissa menestyin hyvin ja jatkoin työtäni. Ja sitten tulivatkin 99 eduskuntavaalit. Niihin taas sitten seuraavan vuoden presidentinvaalit kietoutuivat hyvin, hyvin kummallisella tavalla. Että meillähän oli sikäli kummallinen tilanne, että minua ei meinattu millään hyväksyä kansanedustaja ehdokkaaksi Uudeltamaalta. Minä olin uusmaalainen kansanedustaja, halusin samassa vaalipiirissä olla ehdokkaana, niin sitä ei hyväksytty. Ja siinä oli taustalla Esko Aho, Matti Vanhanen ja sitten Antti Kaikkonen nuorena miehenä joutui tuleen tätä ajamaan. Katsotaan tässä vaiheessa yksi pieni video ja palataan asiaan sitten. No niin, tämä kertoo juuri siitä, mistä oli puhetta. Minähän tunnen Antti Kaikkosen hyvin. Kun me Vuokon kanssa muutimme asumaan Tuusulaan ja kun asetuin ehdolle eduskuntaan Uudenmaan vaalipiirissä, Antin isä Jukka Kaikkonen toimi minun vaalipäällikkönäni. Oli siinä erittäin hyvä. Minä sitten pyysin Antin yhdeksi avustajistani, kun aloitin työni Euroopan parlamentissa vuonna 1995. Antti toimi politiikan korkeakoulun pääsihteerinä. Hoiti tuota tehtävää hyvin. Minulle oli tietysti valtava yllätys, kun Antti ryhtyi Uudenmaan piirin puheenjohtajana vastustamaan minun ehdokkuuttani Uudenmaan vaalipiirissä. Olinhan sentään piirin istuva kansanedustaja. No, tämä kiista ratkesi niin, että olin ehdokkaana. Sittemmin olemme monta kertaa kilpailleet vaaleissa keskenämme. Tuossa Politiikka Suomen haastattelussahan Antti kertoo oman versionsa niistä tapahtumista ennen vuoden 1999 eduskuntavaaleja. Hän lopettaa kommenttinsa sanomalla, että viisaampi väistyi. No, hän itsekin hymyili. Ei tietenkään tuota tosissaan tarkoittanut. Hän kerta kaikkiaan vain hävisi tämän väännön. No niin, mitä tuo oikein nyt tarkoitti, että viisaampi väistyi? Mitä siellä tapahtui? No, Anttihan siinä näköjään vähän naurahtikin sille kommentilleen. Siinähän ensinnäkin syntyi tilanne, jossa Johannes Virolainen puuttui voimakkaasti Uudenmaan piirin päätöksentekoon ja edellytti, että minut ehdokkaaksi hyväksytään, joka oli tietysti tosi järkevä ratkaisu. Ajattelee, että minä olin ollut ja olin Uudellamaalla ääni harava ja ne äänet varmasti tarvittiin. Mutta piirihallitus sitten lopulta, piiritoimikunta päätti, että minut ehdokkaaksi otetaan. Tämä vuoden 1999 eduskuntavaalihan on myöskin vähän murheellinen kokemus. Siis 1995 jouduttiin oppositioon sen jälkeen, kun oli Suomi viety Euroopan unioniin. Ja vuonna 1999 vaalimenestyksen kärjen taittoi työreformi. Meillä oli silloin hyvällä kampanjoinnilla, vahvalla aluepolitiikalla, hyvällä ulko- ja turvallisuuspolitiikalla, sillä, että olimme vastustaneet euroon siirtymistä. Näillä kaikilla oli hyvin myönteinen vaikutus keskustan kannatukseen, mutta sitten keksittiin tämä työreformi. Johon, se oikein oli siis? No, se oli tämmöinen työelämäuudistus, jossa oli paljon paljon hyvää ja enimmäkseen vain hyvää, mutta siinä oli muutama yksityiskohta, joihin ammattiyhdistysliike pääsi käsiksi ja keskusta joutui puolustuskannalle eikä pystynyt puolustautumaan. Työpaikoilla AY-liike hallitsi keskustelua. Ja niin kävi, että hävittiin vaalit ja tämä tarkoitti sitä, että Paavo Lipponen jatkoi pääministerinä ja keskusta oppositiossa. No, sittenhän tulivat vuoden 2000 presidentinvaalit ja tämä selkkaus Uudellamaalla, sehän liittyi tietysti tähän. Miten ne liittyy toisiinsa? No, sillä tavalla, että Esko Aho ei halunnut minua kilpailijaksi väkirikkaille Etelä-Suomen alueille, vaan hän halusi olla ääni kuningas koko maassa. No, se,
kaksi eri vaalipiiriä, mutta vertailukohta oli tietysti tässä. Ja siinähän kävi niin, että kun vaalivalvojaiset pidettiin, niin Yleisradion ulkolähetysauto tuli Suoharjuun kuvaamaan vaalivalvojaisia. Eli koko media jännitti, että saanko minä enemmän ääniä kuin Esko Aho, koska oli kysymys siitä, kuka on presidenttiehdokas. No Eskohan sai vähän enemmän ääniä ja muutenkin hänen valintansa oli aika selvä, koska jäsenäänestyksellä hän sitten presidenttiehdokas nimetti. Minä olin ehdolla, mutta hävisin. Siitähän tuli hauska pilapiirros. En muista kuka se oli sen teki, kun näytettiin Esko Aho paareilla makaamassa ja sanottiin, että minä voitin väittelyn. No hän voitti kuitenkin vaalin. Jäsenvaalin ja sitten hävisi siinä varsinaisessa vaalissa Tarja Haloselle. Ja tähänhän sitten Esko Ahon motivaatio päättyi niin, että hän sitten lähti Amerikkaan opintomatkalle Harvardiin ja sen opintomatkan aikana sitten Anneli Jäätteenmäki lujitti asemiaan ja hänet sitten valittiin uudeksi puheenjohtajaksi. Sen jälkeenkin kyllä Esko on ollut kulisseissa kaikessa mukana ja pari kertaa tainnut pyrkiä myöskin presidenttiehdokkaaksi, mutta ei ole pannut itseänsä likoon. Oletteko te pitänyt yhteyttä Esko Ahon kanssa? No hyvin vähän. Olemme olleet niin paljon eri mieltä asioista, että ei ole ehkä ollut sellaista luontevaa keskusteluyhteyttä. Mutta kyllähän Esko aikanaan teki hyvää työtä ja teki arvokkaita palveluksia puolueelle ja isänmaalle. Mutta nämä muutamat virheet sitten olivat hänelle hyvin kohtalokkaita. Tämä EU-jäsenyyden ajaminen, sitten heikko eduskuntavaalitulos vuonna 1995 ja tämä työreformihanke, jotka johtivat siihen, että keskusta joutui pitkäksi aikaa oppositioon. Mm. Ja ehkä vielä tuohon listaan voisi sen vahvan markan politiikan lisätä. Niin, se oli itse asiassa se, joka omalta osaltaan synnytti myös tätä vuoden 1995 vaalitappiota. Ja oli tietysti sillä tavalla välillisesti hankala, että sen takia se lama oli niin raskas voitettava, kun vahvan markan politiikalla oli Suomi ajettu sellaiseen umpikujaan kuin missä me olimme. No niin, tämä oli tämä dissidentti. Kyllä. Jatketaan sitten uusilla aiheilla. Kyllä. Viikon kuluttua. Näin tehdään.